Tässä on teille vähän erilainen pääsiäispupu. Stan Sakain sarjakuva Usagi Yojimbo kertoo samuraista, joka on menettänyt herransa, paitsi että se samurai on tällä kertaa jänis. Miyamoto Usagi käyskentelee läpi fantasia-Japanin, auttaa hädän alasia, etsii ruokaa, juo sakee, törmää kaiken näköisiin miekan heiluttajiin. Tämä on käytännössä novellikokoelma. Jokainen luku on enemmän tai vähemmän oma kokonaisuutensa. Ainoa poikkeus on siellä keskellä oleva pidempi takaumajakso, jossa kerrotaan, miten Usagista tuli samurai ja miten se sitten päätyi menettämään sen isäntänsä. Ne on tosi hyvin laadittu. Nojataan vahvasti samuraitarinaperinteeseen, mutta ne ei ole kuitenkaan mitenkään kliseisiä tai tylsiä. Pääasiassa kunnia siitä kuuluu sille, että Sakai osaa pitää ne tarinat just oikein mittasina. Miyamoto Usagi on toimiva hahmo, ne sivuhenkilöt on ihan jees. Siellä on kaikkea muista tarinoista tuttuu, esimerkiksi sokea samurai, joka vaeltelee siellä sun täällä. Se, että nämä henkilöt on pääasiassa eläimiä, on ihan kiinnostava tulokulma. Ja sillä saadaan paljon huumoria ja muuta siihen meininkiin. Sakain taine toimii, etenkin maisemakuvat on tosi hienoja. Hahmodesignit toimii, ammennetaan vähän japanilaisesta mytologiastakin niitä hahmoja. Tosi toimivaa settiä, veristä taistelua, huumoria, tiukkoja tilanteita, kaikkea mitä voi kuvitella, että tämmöisissä seikkailuissa on. Mutta toisaalta tämä ei ole perheen pienimmille huolimatta siitä, että niinku pääosa henkilöstä enemmän tai vähemmän söpöi eläimiä, koska verta lentää ja päitä irtoo. Että jos tässä jotain huonoa on, niin vaikka Sakain taide toimii muuten hyvin, niin sitten mun mielestä niinku ne taistelutiimellykseen piirretyt ilmeet näyttää niinku verenhimoisen sijasta lähinnä siltä, että niillä eläimillä on jonkin sortin ummetus aina välillä, mutta se on aika pieni ongelma. Toinen on sitten se, että siinä on vähän ontumista siinä pitkässä tarinakokonaisuudessa siinä keskellä. Se on takauma Usagin nuoruudesta, mitä siitä tuli samurai. Mutta sitten siinä on kehyskertomuksena semmoinen, että Usagi tapaa vanhan tuttuunsa samurai-ajoilta ja tappaa sen kaksintaistelussa, koska se on petturi. Ja sitten siinä selvitellään ja Usagi kertoo sitä tarinaa yhdelle toiselle tyypille, että miksi se tappoi sen ja mitä pahaa se oli tehnyt. Mutta sitten itse asiassa siinä tarinassa Usagi ja se tapettu tyyppi ei paljon hengaile yhdessä ja siinä vaan ollaan sillä lailla, että me oltiin kavereita ja sitten se petti mut. Ja sitten se jää jotenkin tosi ilmaan se homma, eikä siinä tuu semmoista kunnon niinku tunne iskuu, että voi ei nyt, ne oli tosi hyviä kavereita, mutta sitten tulevaisuudessa Usagi tappaa sen ja sitten se tuntui jotenkin niinku vähän kököltä, että se nyt oli vaan siinä se kehyskertomus, että saatiin se takauma, kun se takauma olisi oikeastaan voinut olla siinä joka tapauksessa. Että se nyt on lähinnä pieni ärsyttävyys kokonaisuutena, tämä on ihan mahtava. Zum Teufelilta tosi hieno kulttuuriteko, että tämä on tullut suomeksi. Näitä tulee yhteensä 3 albumia tällä tietoa, mikä kattaa sen alkuperäisen Usagi-seikkailut, mitä Sakai teki jo niin kuin vuosikymmeniä sitten. Varmaan tulee lisää, jos nämä myy. Ja syytä olisi myydä. Menkää ja äänestäkää lompakollanne, koska tämmöisiä kulttuuritekoja, tämmöisiä niin kuin klassikkosarjoja, jotka edelleen toimii tosi loistavasti, tulee harvoin. Tämä on todella paksu albumi. Tässä on niin kuin rahoille vastinetta. Et tosi upeaa, että tämä on tullut suomeksi näinkin pitkän ajan jälkeen. Nyt vaan toivotaan, että porukka löytää tämän ja hyvällä sakalla tulisi vaikka ne kaikki Usagi-tarinat suomeksi, koska ehdottomasti niin ainakin tämän perusteella Sakai on loistava tekijä, että tätä vaan niin kuin lukee tosi mielellään. Et mä en edes ollut siinä alussa kauhean mukana tässä hommassa, mä olin vähän sillain, niin kuin, että meh, mutta sitten kun mä sain sen albumin loppuun, mä olin sillain, että koska tätä tulee lisää, tämä oli ihan loistava. Ja semmosia kirjoja tulee kuitenkin niin kuin tosi harvoin. Et menkää lukekaa, aivan mahtavaa.